nimittäin jäätelöt. Se pelkää vähän. No niin, kuule Pelle Positiivi kertoo sellaisia tarinoita, että minä rakastan olla paljon merillä ja käydä siellä kalassa ja niin poispäin. Ja kerran aikoina minä päätin lähteä maailmanympärysmatkalle ja kuinka ollakaan, niin siellä maailmanympärysmatkalla tapahtuu ihan ihmeellisiä asioita. Näin valtavan isoja lehmiä ja, ei lehmiä kun tämä, mitä oli? Oliko se kaloja? Ja niin poispäin. Ja sitten arvatkaa mitä piti tehdä ennen sitä, kun lähtee sitten merimatkalle. Nostaa purjeet ylös. Harjoitella, nostetaan purjeet ylös. Näin. Näin. Sitten harjoittelemme kutsuhuudon. Eli hohoi on huudettu ja sitten valmistaudumme purjelaivamatkaan. Eli ensiksi kaikki kädet ylös. Ja sen jälkeen hohoi! Tanssipoika laivassa on minä Positiivi. Kapun hattu päässä on, ylläni on liivi. Purjeet kun on nostettu, me päästään perille. Taas me kapun kiertää, niin päästään perille, hohoi! Noin, edessä on joki, senhän Tonttukin jo näki. Vaiko majava, vai kenties muu metsän väki? Hetkinen, miten tää metsä liittyy tähän merihommaan? Ei millään tavalla. Ehkä parempi, että pysytään merellä, vai kumpi olisi parempi, metsä vai meriseikkailu? Kumpi? Vai romanttiset tarinat? Joo, vai pelottavat tarinat? Eikö millään kävi semmoset romanttiset tarinat? Missä Pelle Positiivi ja Anna Abreu purjehti auringonlaskuun? Eikä. Eli pelottavat tarinat. Oletteko varma, ettette pillahda itkuun? Ette pillahda. No, se nimittäin kertoo rottahirviöistä, jotka asustelee Amerikassa ja yhdellä suullisella ne saattavat syödä suihinsa 700 000 kotipizzaa. Eikä käytä edes tärästystappetta. No tai kotipizza tai joku amerikkalainen pizzeria, ihan sama. Mutta joka tapauksessa rottahirviö menee näin. Amerikkaan saavutaan yössä musta on meri täysin tyhjä ja rantarajaton. On Amerikka kuullut valtavista rotista. Ei Ruotsin ilme vakavaa, tää on pitkotista. Sillä joku kertoi nähneen tänä yönä tuon rottahirviön. Joo! Ei vartijaksi laivaan, poika pestataan. Täytyy pauva tarkka, tänään rottahirviötä. Ei vespoika loukut, aivan ruumaan virittää. Yössä ainoastaan ensirkat sirittää. Sillä joku kertoi nähneen tänä yönä tuon rottahirviön. Joka pelottaa. Onko varma, ettei pelota? Hiljaisuuden rikkoo, kohta kauhea palahdus. Onkohan tämä jättimäisen rotan nalaskolonkiikistö? Saiko poika koukkuun rottahirviön? Sillä joku kertoi nähneen tänä yönä rottahirviön. Eikö vieläkään pelota? Nariseva ruuman kansi vihdoin silloin aukaistaan. Jännitysti tältä yötä silloin laukaistaan. Messipoika loukuissa, on kiinni loukuissa. Hei pieni harmaa hiiri roikkuu housuissa. Eikä rottahirviöistä sen jälkeen. Arvatkaa mitä? Kuultu enää sanakaan. Eli rottahirviöitä ei ole olemassakaan. Ihan suotta pelättiin, eiks vaan? Joo.
Hei, mites me sovittis me tehdään niitä ilmapalloja? Ei. Hyvä. Tekekö Pelle ilmapalloa? Ei. No tehdään kohta ilmapalloja, mutta haluatko tehdä riittää semmoinen 100 palloa? Ei, tää riittää. Riittää, joo, hyvä. No mutta hei, sitä ennen kuin tehdään ilmapallot, niin minä voisin kertoa pienen salaisuuden. Katsotaan nyt. Hetkinen. Onkohan mahdollista, että löytyy pieni hetki. Ottakaa kahvit ja käykää ulkona, niin tuommoinen pari tuntia, niin alkaa tämmönen oikein kunnon pelleshow. Käydään lainaamassa Däniltä valot ja savukone. Mutta kokeillaan ensin tämä piuha, niin päästäisiin nimittäin tähän. Tykkäs olette pöö. Noniin, uudet kokeillaan. Sama ruotsiksi jee. Tai pöö. Opetteli tosi joutessa, niin se kertoi tarinasta merimiehestä, joka on sairastunut vatsatautiin ja jäi eläkkeelle. Ei he, söyderi. Nyt alkaa lyyti kirjoittama. Se on vähän niinku bändikasassa, eikö vaan? Hyvä. Minnekä se plettirahavis on täällä näin? No niin. Eli ihan ensimmäisenä näytän tyylinäyttöitä erilaisista kappaleista. Sanotte siis jee tai pö. Eli kaikille uusille tulokkaille harjoittelen tässä tämän vuoden Voice of Finlandia Talent Showhun ja kenties Seinäjoen taivamarkkinoille nimittäin. Ja tuomaristo päättää sitten, kannattaako minun ollenkaan jatkaa tätä harrastusta vai pysyä vain enemmänkin kalastushommissa. Eli jee on jee ja pö on pö ja ensimmäisenä voisi olla tämmönen kappale. Pikkupuukki kaikki kalliolla, mutta ei, santoille pois vei. Pö vai jee? Pö jee, eli 50-50. Entäs tämä? On elämä kun junamaa, aina kulkuaa. Mitä pö? Entäs tämä? Che persica con mirando che tu sarò despacito alla cano mano margarita alla pollo pizza servilito oi la caldolito despacito non vielä yksi. Laulus on ollut minun iltojeni. Kaijalo! Iloja muilulla vain. Ei tarvitse pöydällä. Eli parempi, että pysytään omassa linjassa. Kuinka moni tietää sellaisen noidan, joka tulee käymään kylässä, niin lapset tulee vähän, mikä se? Känkkäräkkä. Aivan oikein. Juuri saamamme tämän Suomen Gallup-tutkimuksien mukaan känkkäränkkä vierailee lapsien luona vähintäänkin 3 kertaa viikossa. Pitääkö paikkansa? Käykö teille niin useasti känkkäränkkä kuin 3 kertaa viikossa? Ja juuri saamamme uuden tilastojen mukaan känkkäränkkä ilmestyy äideille jopa kerran päivässä. Ja isälle aika harvoin kerran vuodessa maks. En tiedä, onko nämä luotettavia nämä Gallupin tutkimukset, mutta kyllä minä luottaisin aika vakaasti tällaiseen tutkimukseen. Mutta siitä on myös tehty kappale. Eli känkkäränkkä noidasta. Mennäänkö semmonen biisi? Hyvä. Noin, viritetään vielä tämä ruuttu. Ja sit mennään. Olipa kerran verevahanoita känkkäränkkä nimeltään. Se huitelee syömällä rusinoita iskemällä kepillä. Se on niin pieni, että aikuiset ei pysty sitä näkemään. Mutta lasten luokse se mielellään tulee kyläilemään. Kun känkkäränkkä tulee vieraisille, ei lapset pysty nukkumaan. Sinä loppumatta pelkää känkkäränkää ihan tosissaan.
Se on niin pieni, että aikuiset ei pysty sitä näkemään. Mutta lasten luokse se mielellään tulee kylänemään. Kylässä voi käydä känkkäränkää, kun on känkkäränkkäpäivä. Onhan se hyvä, että lapsilla on oma vänkkäräs järjen hoitaa. Älä tule liian usein känkkäränkkä, tulla kerran viikossa, kun sä pistät kaiken ihan känkkäränkään. Sen jälkeen, mitäs sinun jalalle tapahtuu? Täällä tarvitaan kuule nyt kiropraktikkoa. Tässähän tulee tytöllä tuon jalkakörryttämään mitä taivasta kohtaa. Minkäs ikäinen sinä olet? 66. Ja kyllä kannattaa joo areenalla käyntiin, että se pitää mummukankin terveenä kyllä. Hyvä. No mitenkäs se eläkkeellä vai onko vielä siinä eläkeputkessa? Joo, hyvä. No mikä ettei, no aika on pääasia, että aikaa on liikuttaa. Mutta tiedättekö te semmoisen kappaleen kuin olkapää, varmasti enää, se menee siis näin. Leikitäpä yhdessä. Olkapää, varmasti enää, polvia, suuta, korva. Ei. No mitenkä se menee? Aivan oikein, eli pää, olkapää, peppu ja polvet, varpat, kaikki mukaan noin. Hyvä. No pää, olkapää, peppu ja polvet, varpat. Olkaa nyt myös leikkimään. Silmät, korvat ja näin vatsaa taputaan. Pää, olkapää, peppu ja polvet, varpat, kaikki mukaan. Nimittäin liikunta se pitää nimittäin niin nuori kuin vanhakin vetereenä. Pellipositiivikin on nostanut jo 35 vuotta puntteja. Housun puntteja nimittäin, kun sen verran pitkät tuli noista aikoina tehtyä, mutta pääasia, että jotain puntteja. No niin, hei vähän, olkapää, peppu ja polvet, varpaat, pää, olkapää, peppu ja polvet, varpaat, silmät, korvat ja vatsaa taputaan. Tää Viitalan Hanunoko Ulle. Valtavia aplodeita huippusialistille, teille positiiville.